Kakki. Ois pitänyt kirjoittaa se osoite ylös. Joku miehen nimi siinä oli, mutta ei se Mannerheim ollut. Olisiko ollut Ari? Jari? Kari se ei ollut, eikä Gary. Helkatin tuuli. Varpaat ihan jäässä. Mutta koen itseni todella viehättäväksi. Vähän on pelottava paikka tää. Harmi, ettei ole ketään muita kokemassa minua viehättäväksi. Hui kamala! Varpaat ihan kalikkana. Voi persä se näki mut. Luuli varmaan, että on pissalla. Hävetys. Moi! Onks kaikki hyvin? No en mä täällä mitään pissaile! Oho, aika rohkea katse päästä varpaisiin. Kyllä kannatti pistää nää kengät. Tiesin, että nää herättää huomiota.